Hyvä. Kaikilla kaista tässä asiassa. More or less. Okei, eli nyt jos me ajatellaan tilannetta, niin ja tuossa on nyt koko ajan vähän niin kuin semmoinen TPR, okei, aloitetaan vielä takaisinpäin. Kuinka moni tietää, mikä on Lean? Kuinka moni tietää, mikä on TPS? Näiden ero. Turku. Okay. Se on niin Lean on yksi tulkinta siitä, mikä TPS on. Ja TPS on Toyota Production System. Se tulee sieltä, että millä tavalla me tehdään tämmöisiä asioita niin kuin prosessissa säästeliäästi ja asiakasta huomioiden. Jos mulla on Honda, niin mitenköhän mun nyt tässä käy? Oh shit. Mäkin vaihdoin just Priuksesta Volkkariin. No yritetään. Sä et usko siihen, mitä hän puhuu. Joo, no niin. Mutta siis pointti on se, että me halutaan tehdä joku kehitys. Me halutaan tehdä jonkunnäköinen muutos siihen nykyiseen tilaan. Ja se on se, mikä me halutaan saada aikaiseksi. Jos me vaan ollaan niin kuin tyytyväisiä status quoon kanssa, niin fine, sitten me voidaan pakata kimpsut kampsut ja lähteä tekemään jotain muuta. Niin oletus on se, että me jollain tavalla halutaan parantaa sitä. Me halutaan tehdä muutos parempaan päin ja me halutaan tehdä se silleen, että se on meidän asiakkaalle niin kuin näkyvä parannus. Niin tässä homman keskiössä on se, että meillä on muutos toteutuu jollain tavalla. Me tehdään sitä ja me seurataan sitä, että toteutuuko se ja sitten me tehdään sitä. Tässä on esimerkki, että me halutaan, että nuoret löytää paremmin harrastuksia, halutaan, että nuorilla on enemmän harrastuksia. Niin. Sitten me seurataan, että auttaako tämä meidän. Esimerkiksi näin. Mikä tahansa semmoinen, mitä me ollaan tekemässä. Mutta ennen kuin me voidaan ruveta itse asiassa tekemään sitä muutosta, meidän pitää suunnitella sitä, miten sitä muutosta tullaan tekemään. Eli meillä on tässä päällä on tämmöinen niin kuin muutoksen suunnittelulaatikko. Ja tämä on siis, pitää sisällään, mitä ikinä me tarvii huomioida silloin, kun me tätä tehdään. Siellä on aikataulu, siellä on jotain hankkeen vetäjää, siellä saattaa olla niin kuin, näinä päivinä kokoonnutaan, tai semmoisia niin kuin toteutuksen, tai mitä metodologiaa käytetään. Jos me kodataan, niin se voi olla, että nyt tehdään tällä kodaussysteemillä, tai sitten se voi olla joku muu. Mutta meidän pitää suunnitella se. Ja tässä samalla tavalla meidän pitää ymmärtää, että me seurataan sitä, onko se suunnitelma nyt kypsä siihen, että me voidaan siirtyä tänne kuorelle. Koska sitten kun me ollaan täällä, niin jos se ei ollut tehty hyvin, niin sitten me täällä ratkotaan niitä ongelmia, mitä piti ratkoa edellisessä kerroksessa. Ja meidän pitää seurata sen muutoksen suunnittelun kypsyyttä. No sitten, mikä tämä muutos on, millä tavalla me voidaan suunnitella sen. Meidän pitää ennen tätä pitää jollain tavalla meidän pitää kuvata se muutos. Kertoo, että tämä asia tämmöisessä kontekstissa muuttuu näin, tämä on ongelma, näin me se ratkaistaan. Ja tämä on se taso, missä tämä Lean Canvas on se, että missä me täytetään ja ymmärretään tätä asiaa. Kuvataan se muutos. Ja siinä kanssa meidän pitää seurata, olla hajulla siitä, että no onko se nyt kuvattu, onko meillä ne 9 aluetta kuvattu, ollaanko me käyty ne keskustelut niiden välillä, että me ymmärretään, että se on aidosti kuvattu, ettei se ole vaan semmoinen mututuntuma siinä. No ennen kuin me päästään kuvaamaan muutosta, niin meidän pitää olla joku konteksti, missä tämä asia tapahtuu. Meidän pitää olla jonkunnäköinen nykytila. Nykytila tai nykyinen prosessi tai se tapa, millä tällä hetkellä se asia tapahtuu. Voi olla, että tällä hetkellä se Jokke, joka haluaa höntsätä, niin se on WhatsApp ja siellä se nyt vaan tapahtuu, ei sen kummemmin fasilitoimatta. Mutta sitten joku, joka ei ole Joken kaveri, niin ei pääse siihen mukaan, koska se ei ole kauhean hyvin kuvattu ja se ei ole kauhean hyvin näkyvissä se. Mutta joka tapauksessa meidän pitää nykytila kuvata, jotta me voidaan kuvata se tarvittava muutos siinä kontekstissa, jotta me voidaan suunnitella, jotta me päästään tuommoiseen järkevään toteutukseen. Mistä me tiedetään, mikä tämä on ja millä tavalla, yleensä tässä katsotaan niin kuin jotain liiketoimintaa tai tällaista, niin kenelle sitä tehdään, sitä nykytilaa, kuka siellä on se. Niin meillä on asiakas tässä. Asiakas plus. Meidän pitää tietää, että kuka se meidän asiakas on ja mitä se asiakas tarvii. Samalla tavalla sekä nykytilassa että asiakkaassa. Meidän pitää ymmärtää, että ymmärretäänkö me nyt se nykytila kunnolla, ymmärretäänkö nyt se asiakas kunnolla. Meillä on koko ajan täällä luuppi tämmöinen, joka käy sen. Ja vielä se, että no okei, kuka se asiakas on. Ja jos me ollaan siitä vähän epävarmoja, että onko se tämä vai toi, onko meidän asiakas nyt se
se 15-vuotias, joka me halutaan aktivoida urheilemaan, vaan onko meidän asiakas se palveluiden tuottajat, joiden me halutaan niin kuin osittain rahoittavan kaupungille perinteisesti kuuluneita askareita. Meidän pitää ymmärtää se. Jotta me ymmärretään se, niin sitten meidän pitää katsoa vielä vähän isompi. Meidän pitää katsoa niin kuin, joko arvoketjukuva tai tämmöistä niin kuin strategian toteuttamisen ympäristöä. Meillä on semmoinen, niin kuin, laitetaan nyt vaikka se. Meidän pitää ymmärtää se pelikenttä, missä me toimitaan, ne pelaajat, joita siinä pelikentässä on, millä tavalla aika vaikuttaa tähän, kypsyykö joku teknologia seuraavan vuoden aikana, jotta sitten ehkä meidän kilpailija tulee ja pystyy haastamaan meidät, tai ymmärretäänkö me, että me voidaan haastaa se kilpailija ja näillä pelimerkeillä. Eli meidän pitää ymmärtää se toimintaympäristö, missä me toimitaan. Mitkä on vakiintuneet teknologioita, mitä niiden päälle on jo nyt rakennettu, mitä me voidaan rakentaa vielä lisää siihen. Ja millä tavalla se koko homma on muuttumassa. Ja sitten kun me ymmärretään täältä näin, ding, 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 kaikki, niin sitten me voidaan kuvata tämä muutos helposti, me voidaan suunnitella se, että me päästään relevanttiin toteutukseen. Ja jos me feilataan jossain täällä näin, me ruvetaan toteuttaa jotain, mutta me ei ymmärretty, mikä se asiakas tai tarve oli, meillä on sikamakeasti kodattu systeemi viimeisemmällä teknologialla ja kukaan ei käytä sitä. Niin täällä on tämmöinen näin. Ja sitten semmoinen liinitvisti vielä, niin sitten kun tämä tapahtuu jatkuvasti, ja tässä jatkuvasti arvioidaan, että jos tämä sakkaa, ei toimi, ei pysty toteuttamaan, niin sitten mennään tälle tasolle ja katsotaan, että pitääkö meidän jotain täällä muuttaa. Ja sama niin kuin kaikilla tasoilta. Ja sitten kun ollaan taas ok jollain kohdalla, niin sitten voidaan mennä tälle sisemmälle tasolle ja siirtyä seuraavaan aiheeseen. Tässä on tämmöinen niin kuin switchboardi, millä arvioidaan. Niin, ja täällä pohjalla on sitten tämmöinen niin kuin jatkuvan kehittämisen kulttuuri. Ja se, että me tehdään näitä asioita ja jatkuvasti seurataan arvioidaan, niin se ajaa paikoilleen tällaista kulttuuria. Mutta toisaalta myös, jotta tämä lähtisi käyntiin, me tarvitaan niin kuin ainakin siemenet tämmöiselle jatkuvan kehittämisen kulttuuriin. Yes, eli tämä oli se frame, ja seuraavaksi olisi tarkoitus katsoa lähemmin tätä muutoksen kuvausta. Me ollaan puhuttu täältä ympäriltä näitä juttuja. Meidän pitäisi olla auttavat välineet, kun ruvetaan tekemään tätä muutoksen kuvausta. Hyvä. Kyssäreitä tässä vaiheessa. All right.